Welcome to Uganda Ghetto Racing. Kyllä se menee. Niin, Kalvannu. no kun se oli jo... That's what she said. Nyt se fokusaa vähän. Nyt se tulee. Oi, oi! Sponsored by Biltema. Jos Biltema ei maksa meille, niin me peitetään tuon. Not sponsored by Biltema. Don't go to they don't pay us money. Let's pass. Sun paska. Hyvä. Onks tää on miinus? Sovitaan niin. Ei mitään. Ei, tuleeko siitä mitään kipinä? Hei, kokeilepa sillä jännittämittarilla, että kulkeeko tässä nyt mitään. Nyt me tiedetään, että missä on vittu. Meidän on nyt vajaa niinku tunti mennyt tässä selvittämiseen, että miksi starttimoottori ei toimi. Tää yksi liitäntämme siinä ei mene tällä hetkellä yhtään mitään. Se on nähtävästi siinä ihan turhaa. Ja nyt joku netin syömisestä sanoo, että Itse asiassa toi on siinä tarkoituksessa, että Meitä ei kiinnosta, me saatiin tää toimia. Haista nyt ei enää tykkää hyvää. problem solving. Ignition system. Engine spin. here there is little hands and they not then this electricity not here but it not fire but Kohta leimahtaa. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? An eternity later. Hey guys, it's Chris Fix here, and remember to put on your gloves. Hey guys, Chris Fix here, and today I'm gonna show you how to repair a rust damage like this. As you can see, this is absolutely terrible. I can literally pull this off. Welcome to Uganda Ghetto Racing. Ghetto body widening kit. Let's put wheel on. etipä netistä joku kuva, jossa Sonic on crucified. Editoi, do that. Yeah. What's up guys? Today we're going to get rid of the fucking differential right here. He doesn't need a spotter because he's just that good. Oh, fuck my eye! I don't think they need my help. Penkki eikä perse. Fucking hell. Oh. Ihan kova. This is bent. Fuck, it's bleeding oil. Sotoja! Sotoja! Perkele! Haista paska! Yes. Hey guys, Fix here, and today we're funding cars.